Tulevaisuus kasvaa maalla. Me MTK:ssa teemme työtä suomalaisen maanviljelijän, metsänomistajan ja uusiutuvien luonnonvarojemme puolesta. Puolustamme puhdasta ja vastuullista ruokaamme, kestävää perhemetsätalouttamme, maanomistajan oikeuksia sekä yrittämisen ja elämisen mahdollisuuksia maalla. Pidämme huolta, että elinkeinoillamme on reilu mahdollisuus kehittyä ja olla ratkaisijoita yhteisissä ilmasto- ja ympäristöhaasteissa. MTK on olemassa siksi, että pystymme antamaan avun, kun jäsen sitä tarvitsee. Olemme tiukkoja neuvotteluissa kotimaisen vallan kammareissa. MTK:n laaja verkosto tuo vertaistukea maaseutuyrittämisen eri ongelmatilanteissa. Ja kun Brysselissä asioista väännetään, muistamme jäsenemme Pielavedellä ja Painiossa. Teidän puolestamme me työtä teemme ja valvomme etujamme. Jokainen elinkeino tarvitsee puolustajansa. Elinkeino on vain niin vahva kuin sen jäsenkunta. MTK:n eli tuottajayhdistyksen ja metsänhoitoyhdistyksen jäsenyys on tulevaisuusvakuutus. Se turvaa arjen ja maksaa itsensä takaisin pahan päivän koittaessa. Edunvalvonnalla turvaamme metsänomistajien vapautta päättää oman metsänsä hoidosta ja siitä, että viljelijät ja maaseutuyrittäjät pystyvät rakentamaan tulevaisuutta omalle elinkeinolleen ja tuleville sukupolville. Tule mukaan vetämään yhtä köyttä. Yhdessä olemme vahvempia. Varmistetaan, että tulevaisuus kasvaa maalla.